ää, niin, mä ajattelisin siten, että pidetäänkö me se tauko jossain vaiheessa, mutta olisi tämä ollut teille kiva niin kuin, intellektuaalisen ajattelun kokemus, että itse Murmanskin yliopiston kunniaprofessorina ja Urbaanan yliopiston Ohio kunniaprofessorina, niin ajattelisin, soritaan itse korostusta ja tosi törkeätä, niin ajattelisin, että on tärkeää, että te käyttäisitte aikaanne minun kuulustelemiseen. Tämä on teoriasta ja tekoihin, koska me käydään nyt kahta maailmansotaa täysin stupid Ukrainan maailmansotaa, täysin stupid Hezbollah, Kasha, voilà, sotaa, niin musta meidän olennaisen kysymys tänä päivänä on se, että miten me ihmiskunnan kansalaisina nyt ikään kuin tähän sopeudumme sotaan. Ja minusta meidän tässä ennen Teijon videoita, joka oli hullu kaveri, joka rakensi Amerikan, eli oikeasti on olemassa 4 Roomaa. Rooma ensimmäinen on Rooma, toinen Rooma on tietysti Istanbul, 3. Rooma on Zelenski, Kiova, ja sitten 4. Rooma on Russia. Ja tämä on nyt se juttu, mitä ei, vaikka täälläkin taitaa olla toi mikrofoni non-profos, mutta näin asia on. Ja tämä on aika helposti löydettävissä. Eli mä oon kirjoittanut tästä Kalevaan artikkelin, että mulle tämä ei ole sinällään ongelma, mutta että Kalevasta lähetettiin lähetyssaarnaan ja Kiovasta tuonne Moskovaan, ja mulla oma jatko-opiskelijani Annessa Haikara on tutkinut kiovalaisten ihmisoikeusrikkomuksia, joka on oikeasti tärkeä teesi. Niin sitten They're in the Plane. Ja tämä on aika tärkeä juttu. Eli miten te suhtaudutte tähän? Että onko Annessa Haikaran esitykset teidän näkökulmista ihmisinä järkeviä vai onko ne ei-järkeviä, mutta että myös Gazan tilanteen suhteen minulla on toinen keissi, mutta mä lähden tästä keissistä. Anteeksi, mä pikkusen keskeytän. Mun täytyy olla 3 tuolla toisella puolella kaupunkia. Ja sen takia mun oma osuus mukana, mä joudun tästä pikkuhiljaa lähtemään. Mä päästän sitten Teijon ja Mauri jatkaa. Mutta haluaisin nopeasti sanoa teille kaikille semmoisen niin kuin yleistavallaan linjan, että kun teillä on tämä teoriasta tekoihin, niin sehän tekee semmoista heijavaa liikettä. Eli teoriasta tekoihin ja sitten sieltä teoista taas palataan takaisin sinne teoriaan. Ja sitten se teoria taas uudistuu.
ja taas synnyttää uuden teon. Ja tämä on myös hyvin ominainen taiteelle, on tämmöinen heijaava, muuntuva, ajan myötä kehittyvä vuorovaikutteinen liike sisällöstä. Et teoriasta tekoihin ei tarkoita, että on yksi asia, josta tulee teko, joka jäisi parkkiin, vaan se muuntuu, se on vuorovaikutuksessa ja taas siitä tulee uusia sisältöjä, teorioita tai ajatuksia, jotka taas tekee tekoja, seurauksia tai vastauksia. Mutta tämä vuorovaikutteisuus on tosi tärkeä, etenkin ajan kanssa kun mennään. Ja sitten just se, että teoriasta tekoihin, mikä on teko taiteessa? Onko taiteessa teko se, että siitä tulee reaktio, vai onko se, että se ei tee mitään? Voiko teko olla sitä, että se ei tee mitään, se pysäyttää kaiken? Että just se, että mikä on se teko, mikä siitä teoriasta tulee, niin sitä voi myös pohtia. Minusta on mielenkiintoista. Mikä on se mekanismi? Että mikä sen niin kuin teon aiheuttaa? Mun mielestä se oli tosi kiinnostava se kysymys. Mä oon vaan pikkusen pihalla, kun mä oon ajanut autoa 9 tuntia, niin se kysymys, mikä oli näistä, että miten se meni, että muodostuuko ihmiskunta tai yhteiskunta niin kuin näistä viesteistä? Se oli itse asiassa mä unohdin sen, mutta mä löydän sen. Niin. Tässä pohtii, että me ollaan yliopiston tiloissa. Meillä on kaikilla siis kovat kannukset, vaikka jotain erinäköisellä. Mutta silti ei tee yhtään heikkoa, niin väittää syvää sisältöä, mikä nyt meni valitsemaan. Joo, jotenkin. Mä olin 24 vuotta yliopiston vikari tai rehtori, niin mä todistan, että uudelleen niin ei oikeasti enääkään taustalla mitään pahaa. Anteeksi, mä omasta puolesta sanon teille kiitos. Oli tosi kiva vierailla. Mun täytyy tällä aikataululla keritä. Kiitos Mauri kutsusta. Oli kiva sinne nähdä. Mutta tämä on myös tarkoituksellinen performanssi. Hei, tämä on myös tarkoituksellinen performanssi. Eli toimitaan siinä, kun toimitaan. Moi. Kiitos teille kaikille myös ja oikein mukavaa päivää ja toivottavasti nähdään taas. Ja taiteen ilo ja vapaa. Eli ilmeisesti pidetään 15 minuutin tauko vai mitä? Luento jatkuu. Niin, jokaisella tavallaan siihen ei ole mun mielestä niin kuin, siihen, kuinka ensinnäkin, että mitä tulee tapahtumaan, miten se niin kuin informaatio näyttäytyy meille, minkälaisia muotoja syntyy, niin mä en tiedä, että onko olemassa mitään malleja, mutta sitten jokainen joutuu jollain tavalla ottamaan kantaa siihen, että kuinka pärjää tässä niin kuin informaatio tai kuinka toimii, kuinka käsittelee sitä niin kuin informaatiotilaa. Mä itse ajattelen aika paljon, niin kuin, että kyse on niin kuin termodynamiikasta, että jokainen viesti, mitä me käsitellään, on työtä, joka aiheuttaa toisaalla kaaosta ja toisaalla järjestystä. Ja mä ajattelen, että on yksi sellainen ajattelutapa, että informaatio on entropian vastakohta, eli ne muodostaa täydellisyyden. Ja tämä mun ja Maurin Sylinteri trilogia plus 1, onko se nyt sitten niin kuin... niin, ja lisää on tulossa, niin nämä perustuu semmoiseen ajatukseen, Maurin ajatukseen, tai
tai ehkä niin kuin Mauri on inspiroinut, se on mun ajatus, että me voidaan käsitellä informaatiota myöskin siten, että me ei niin kuin, että me käsitellään se, koska me joka tapauksessa käsitellään informaatiota pinnallisesti. Mä äsken puhuin termodynamiikasta ja nyt tämän kuultua jokainen voi sitä siteerata, vaikka ei ole opiskellut välttämättä tiedettä sen syvemmin. Niin nämä on alkuperäistekstejä, mitä te tuutte kohta näkemään, ja ne on käännetty sylintereiksi. Tämä ensimmäinen on Maurin kirjoittama teksti, Jean-Luc Godard hyperteksti, joka on montako sivua se on? Onko se 30 sivua? No. Teitä kaikille tuttu, mutta Jean-Luc Godard keksi oikeastaan uuden aallon, eli Ranskan elokuvateorian. Ja sitten hän on edelleen ajankohtainen sen takia, että kävi tämän puheen hänen hautajaisistaan. Ja tilanne on sen kaltainen, että hän nyt oli se 2-vuotias. Niin ei väittäminen tästä aiheesta Jean-Luc Godardista, että hän muutti koko Euroopan elokuvakulttuurin. Tämä on helposti todennettava. Ja tämä on niinku se, mitä tämä teksti, alkuperäisteksti käsittelee. Ja Mauri pyysi, että tee siitä, että väännä siitä sylintereitä. Sitten mä vuoden ajan niin kuin vääntelin siitä sylintereitä, eikä oikein tiedetty, että mitä tehdään, niin sitten mä ehdotin, että tehdään siitä animaatio. Ja nyt tämä animaatio muodostaa hypertekstiä, eli se teksti kertoo hypertekstistä, mutta se muodostaa myös hypertekstiä, koska sitä ei pysty lukemaan. Sen pyörimisnopeus on semmoinen, ja videokompressio vaikuttaa vielä, että me pystytään tunnistamaan, että siinä on tekstiä, me pystytään tunnistamaan sanoja sieltä, me pystytään havainnoimaan, että kirjoittaja on Mauri Yläkotola ja aihe on Jean-Luc Godard ja hypertekst. Mutta sitten me altistutaan sille tiedolle tämän teoksen kautta. Tämän jälkeen me tehtiin sitten, Mauri sanoi, että tehdään seuraava Emanuel Swedenborgista, joka taas on ruotsalainen filosofia ja metallurgi ja lääkäri ja tiedemies. 1700-luvulla erikoinen henkilö perusti oikeastaan Yhdysvallat, että Donald Trump on hänen jossain katsomusta ja Joe Biden lapsi. Swedenborgin erikoisuus oli tämä hänen kykynsä matkata ajassa ja hengessä ja käydä tuonpuoleisessa. Että Swedenborg on kirjannut sitä, että mitä tapahtuu taivaassa, että jos on ollut kurja avioliitto ja kuolee, niin pitääkö olla vielä saman puolison kanssa taivaassa, tai jos on ollut ihana rakkaus, niin tapaako taivaassa sen saman henkilön. Ja Swedenborg näki sen vaivaa, että se kävi siellä taivaassa ja sitten se kirjasi näitä niin kuin lainalaisuuksia. Ja hänen kirjallisuutensa on ollut tämmössä niin kuin vaikuttanut tosi paljon taiteeseen. Meidän niin kuin, yleiskuva niin kuin taivaan valtakunnasta, että miltä taivaan valtakunta näyttää, niin se on aika paljon niin kuin Swedenborgin vaikutteinen, ja sen jälkeen sitten tietenkin taiteilijat on toistanut näitä niin kuin, näitä. Ja koko Yhdysvallat perustuu tähän historian ensin oli Rooma, joka oli ensimmäinen Rooma, joka oli Rooma. Sitten toinen Rooma oli Konstantinopoli, eli Byzantium, joka kääntyi kristinuskoon. Ja kolmas Rooma oli Ukraina, josta käsin koko Venäjän alue käännytettiin kristinuskoon.
Ja seuraava alue oli Swedenborgilainen. Swedenborg oli amerikkalaisen perustajan testamentti, niin käytännössä Washington teki tämän päätöksen, mutta tähän tietysti liittyi sitten Freemasons ja muut tyypit, mutta että ei ole tässä meidän aika vähäisille kuulijoille, rockbändille haluaa tätä kertoa, mutta näin oikeasti tapahtui, ja tämä on sen tyyppinen tieto, joka tulee 40 vuoden jälkeen todistettavissa. Meillä on Mauri 30 virtuaalista kuuntelijaa. Okei, no mutta se on ihan riittävä. Se liittyy meidän elokuvataide fiktiivisiin sovellutuksiin. Mutta ei mä tästä, tämä on siis en mä sanoisi tätä, jos mä en niin kun näkisi, että tämä on totta. Eli on hyvin helposti nähtävissä se, että erässä katsannossa vapaamuurarit Freemasons rakensivat Yhdysvaltaan. Ehkä joku tulee nyt paikalle, mutta näin tapahtui. Eli Freemasons, ja minusta oli hieno efekti, eli se liittyy tähän, että tarvitaan yhdistyneet kansakunnat. Eli jossain katsannossa Benjamin Franklin, ja mä olen itse Urbaanan yliopiston kunniatohtori, joka on niin kuin tsekattavissa mailista, joskin yliopisto on lakkautettu, kun koronaepidemia yhdisti sen Ohio. Mutta se siis Benjamin Franklin oli sen perustaja. Eli oikeasti on näin, että idea oli se, että toi Benjamin Franklin näki, että islam on ehkä vahvempi uskonto kuin kristinusko tai juutalaisuus jo siinä vaiheessa. Tämä nauhoitetaan, eli tämä on mun julkista tietoa, mutta minusta on kiva kertoa julkista tietoa ihmisille. Mun mielestä on aina ansiokasta, jos elokuvan esittely on pidempi kuin itse elokuva. Totta. Mutta sitten kolmas osa on Friedman-sylinteri, joka perustuu Friedmanin. Friedman oli jännittävä suomalainen henkilö, ja yleensä Suomessa sosiaalihuollon uhreja ovat aina olleet juutalaiset, joka oli Suomessa, sitä ei dokumentoitu missään, mutta voitte kuvitella, että mikä oli juutalaisten asema 30-luvulla. Mäkään en ole tähän jaksanut puuttua, kun suuri osa niistä lääketieteen professoreista on mun sukulaisia tai kavereita tai muita. Mutta että aivan uskomaton ilmiö, että minusta, jos nyt ollaan puhumassa mä tänään Teijon avulla sain tämän tietokurssin niin kuin kurssikuvauksen. Ollaan puhumassa kansalaisaktivistista, että kyllä me ihmiset voimme olla äärimmäisen pahoja. Eli tässä katsannossa vaikka juutalaiset olivat Suomessa
rikollisia, sä osaat sammuttaa valon. Ja Mä ollaan hämärtäjä valoa, koska mä haluan esittää nämä elokuvat. Joo, mennään siihen kohta. Mä käydän kolmasosa tästä loppuun. Eli oikeasti herätkää ihmiset, eli oikeasti oli näin, että se ei riitti, että sä oot juutalainen ja sua vaihdotaan. Ja siellä ihan käsittämättömiä kastraatiokeissejä ehkä väitetysti ja muita. Eli ei ole, vaikka itse on Agnesa Haikaran pyytänyt tänne Lapin yliopistoon tohtoriksi niin kuin paljastamaan Suomen sotarikossyytökset, mutta ne on oikeasti totta. Eli että myös suomalaiset sotilaat ovat tehneet tämän tyyppisiä asioita väitetysti. Mä en ole nähnyt niitä, mutta näiden asiakirjojen. Eli että sodassa ihmisten tieto muuttuu. Ja tämä on musta, Teijo on sitä mieltä, että mä en saa kertoa tätä, mä luen hänen ajatuksia, mutta musta mä saan kertoa tämän. Eli jos me ollaan objektiivisen todellisuuksen kannalla, niin myös Suomi on tehnyt sotarikoksia. Ja mulla on opiskelija yhteiskuntatieteiden tiedekunnassa Agnesa Haikara, joka tutkii suomalaisten tekemiä sotarikoksia sodan aikana. Ja on tavallaan Koneen säätiön osalta ollut organisoimassa rahoitusta hänelle. Ja voin ihan sitä kerrota missään suomalaisessa mediassa, kun mä oon kohtuullisen suojeltu, mutta se on totta. Ja minusta myös näitä sotarikoksia on syytä tutkia, mitä Suomi on tehnyt venäläisille. Oliko huono rockbändin huono puhe? Se oli hyvä alustus. Ei, kun mustahan, se on tärkeä. Mikä tämän jutun nimi oli teoriasta tekoihin, niin täällä on tämä merkittävä määrä kuulijoita, niin oikeasti on myös totta se, että Suomi on tehnyt sotarikoksia. Ja tämä on aika helppo niin kuin mistä tahansa historiallisesta lähteestä todetaan. Mutta että just tämän kannalta, vaikka Ukrainan sota tulisi lopettaa, eli jokainen järkevä ihminen näkee, että ei ole mitään järkeä. Saanko mä, Mauri, laittaa leffat pyörimään? Laita leffat pyörimään. Eli Jean-Luc Godard, Emanuel Swedenborg, Herman Friedman ja viimeisenä Rosa Luxemburg. Potpurin pituus on noin 15 minuuttia. Tuosta. Toi ei koskaan tule onnistua. Joskus asiat onnistuvat. Mä epäilen, mutta jos onnistut, niin sitten se onnistuu. Aika vähän kuuntelua.
No niin, mikrofonit on taas päällä. Feministi. Eli mulle, mutta tämä valon määrä on kyllä vastenmielinen. Mutta Rosa Luxemburg oli nainen, joka rakensi huikean keissin Saksaan koko jossain katsannossa uuden imperiumin. Tässä. Joo. Helmiin. Mä en ehkä tiedä päätymään tämmöinen. Kiinnostaa tietää, että mitä niin kuin, onko meillä jotain pyrkimystä viestiä jotain näillä videoilla vai mikä On. Mä toistan kysymyksen. Kysyttiin, että onko videoilla tarkoitus viestiä jotain näillä videoilla? Ja haluatko Mauri vastata? Noin välttämättä. Täällä on aika vähän kuulijoita, mutta että mun viesti on se, että on kenties tarkoitus se, että sä itse pohdit, mitkä on sun niin kuin intellektuaaliset keissit vastata näihin. Minusta on aika mahdotonta teille vastata voin näyttää tästä yksiselitteisesti. Tässä on se ajatus, mikä mulla on se, että tämä on niinku semmoinen tutkimuskoe siitä, että kun moi. Joo. Ei ole ääni hävis nyt ainakin. Täällä mä vastaan tähän kysymykseen. Eli tarkoitus on tutkia sitä, että kun me eletään nyt maailmassa, jossa on tosi paljon tietoa, ja me saadaan lähes kaikesta, mistä me ollaan kiinnostuneita, niin me saadaan tosi paljon tietoa. Ja se on niin kuin trendi, suuntaus, joka niin kuin kasvaa. Ja tavallaan meidän ei tarvitse välttämättä enää teoksessa kertoa sitä kaikkea tietoa, vaan me voidaan vapautua semmoisesta, niin kuin, että meidän ei tarvitse kertoa teoksessa, että kuka on Jean-Luc Godard tai kuka on Emanuel Swedenborg. Tämä on niin kuin, tämä teoksen muoto ja musiikki on tulkinta, niin kuin tekijöiden tulkinta siitä tekstistä. Ja sitten se materiaali, mitä esitetään, niin on materiaalina se fyysinen paperi ja teksti, joka sitten on muokattu animaatioksi, jolloin siitä ajatus on, että siitä välittyy se tekstin ajatus ilman, että siitä välittyy se itse teksti. Suurin piirtein näin mä oon ajatellut tämän. Kiinnostusta sen henkilön tekemiin näin tekstoihin tai ajatuksiin. Joo. Ja tavallaan, että syntyy ajatus siitä, että mä olen kokenut tämän ajatuksen, tämän tekstin, koska se teksti on dokumentaatio siitä oikeasta tekstistä. Mutta se ei ole enää se niin kuin tekstisisältö tai se ajatus, vaan se on materiaaliteksti.
Ja sitten jos kiinnostuu, niin sitten voi niin kuin tutkia, syventyä. Että siitä ehkä jää niin kuin jotain mieleen. Et se on se niin kuin viestin ajatus. Ja se on tutkimus, se on reduktio, jossa kerrotaan vähän. Mä näytän tämän, oliko muita kysymyksiä? Tuliko ajatuksia noista? No jos saa täältä etäältä sanoa, että ihan kivat ja kiinnostavat liereet, Rosa Luxemburg erityisesti, mutta muuten täytyy sanoa, että koko tämä luentotilaisuus nyt niin on kyllä tosi kummallinen olo, sellainen vähän, että onko tämä joku yhteiskunnallinen keisari uudet vaatteet koe, että sanooko kukaan missään vaiheessa mitään. Mun on niin kuin jotenkin hyvin vaikea käsittää, että mä oon tällaisella luennolla yliopistolla, mitä täällä nyt tapahtuu. Kun nyt kysyttiin, että minkälaisia ajatuksia, niin halusin sanoa nyt tämän ajatuksen. Tässä on Marja Huhmarniemi, taiteiden tiedekunnan opetuksesta vastaava varadekani, ja me ollaan juuri lopettamassa tämä luentotilaisuus. Eli tämä teoriasta tekoihin -kurssin luentotilaisuus päättyy tähän, ja opiskelijapalautetta voi laittaa suoraan. Videon vielä. Me ollaan nyt päättämässä tätä luentotilaisuutta. Vaikka pitkään sai kyllä jatkua. Joo. Ja mulle voi laittaa myös palautetta vastaan opetuksen kehittämisestä taiteiden tiedekunnassa. Kiitos Satu. Jaan samat ajatukset kanssasi. Laitan Marja sinulle sähköpostia. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos näistä sanoista. Ihan olen samaa mieltä. Näin, kiitoksia kaikille ja jatketaanpa tästä sitten uusissa merkeissä. Kiitos. Soitus sulle. Joo. Näin. Ota mä Mä laitan tästä stop share.